Leading Passion-hankkeessa etsitään tapoja tuoda yhteiskehittelyn menetelmiä yritysten käyttöön. Tavoitteena on vahvistaa jokaisen työntekijän motivaatiota ja omistajuutta omaa työtänsä kohtaan. Ulkomainontayritys Clear Channel lähti mukaan Leading Passion-hankkeeseen kehittääkseen omaa toimintaansa. Leading Passion-hanke on meidän yhtiölle erittäin iso hanke. Me oltu siinä mukana useampi vuosi ja sen päämäärä on lisätä henkilökunnan tyytyväisyyttä, sitoutuneisuutta ja tuottavuutta. Hankehan on itse asiassa aika pitkäkestoinen se oikeastaan tässä oli hienointa, että kun tämä alkoi 2015, ensimmäisenä tehtiin se mittaus ja se purettiin koko henkilöstölle. Eli katsottiin ihan tarkkaan se, että mitkä oli mittauksen tulokset ja sitä kautta löydettiin myös ehkä niitä kohtia, mihin lähdetään keskittymään. Ja IMQ-mittauksessa mitataan inhimillisiä motivaatiotekijöitä kolmen osa-alueen kautta. Nämä ovat vapaus, virtaus ja vastuu. Näihin kolmeen tekijään liittyvien seikkojen pitää toteutua, jotta pitkäkestoinen motivaatio työssä on mahdollista. Vuoden 2015 mittauksessa Clear Channelilla oltiin hyvällä tasolla, mutta löytyi myös haastekohtia, joita lähdettiin kehittämään hankkeessa. Heti alusta asti tosiaan niin porukka oli aika sitoutunutta ja sitä kautta meiltä löytyi tosi paljon vapaaehtoisia tuohon hankkeeseen ja näihin työryhmiin. Ja jokaisesta työryhmän tuloksesta purettiin ne tulokset sitten henkilöstölle. Sen perusteella lähdettiin viemään niitä käytäntöön. Ja oikeastaan se, minkä takia koko hanke on mennyt hyvin niin kuin tähän asti, sehän on edelleen päällä, niin on se, että me ollaan tasaisesti koko ajan viestitty niitä asioita ja sitoutettu ihmisiä nyt tekemään. Hankkeessa oli kolme yhteiskehittelytyöpajaa, joissa lähdettiin pureutumaan haasteisiin ja kehittämään niihin ratkaisuja. Onnistuessaan yhteiskehittely sekä sitouttaa ihmisiä yhteisiin tavoitteisiin, että luo luottamusta organisaation sisällä. Workshopit on toiminut hyvin. Meillä varmaan kaikista tärkein asia on ollut se, että porukka on ollut innostuneita, ne on ollut halukkaita osallistumaan niihin ja silloin ne on ollut myöskin kehittäviä. Eli porukalla on selkeästi ollut tarve kertoa ja jakaa ajatuksia. Ja on ollut myöskin hyviä ideoita, mistä lähteä sitten niin ammentamaan. Kehityshankkeen onnistumisessa mun mielestä ehkä tärkeää on se, että hankkeessa mukana olevilla on, niin kuin, että he tunnistaa sen kehitystarpeen ja sen kehityskohteen ja että heillä on niin kuin semmoinen halu saada parannettua asioita. Yhteiskehittelyn kautta pystyttiin vaikuttamaan mittauksen kaikkiin osa-alueisiin positiivisesti. Vaikutus näkyy myös työn arjessa parantuneena kokemuksena työn mielekkyydestä. Meillä on ollut hyvin vallitsevana aina hyvä henki. Meillä ei myöskään ole sellaista tilannetta, että johdon ja työntekijöiden välillä olisi suurta kuilua, vaan me ollaan kliseisesti semmoista suurta perhettä. Se on jännä, että tämän hankkeen aikana, että jos se hyvä voi enää parantua, niin selkeästi on parantunut. Eli avoimuus, keskustelu, asioista puhuminen niin on lisääntynyt vielä, vaikka se tuntui aluksi ajatuksena mahdottomalta. Mutta selkeästi tämä koko projekti on tuonut semmoista yhteenkuuluvuuden tunnetta lisää.